tulla yksi toinen kaveri nimeltä Late mulle seuraksi. Et sit osaakin vähän jotain puhua. Onks niin? En mä pysy. Tää on mun purkaa täällä. Just kävin tuosta mainaamassa. Se on tommonen. Jos kävin laittaa se Ender Chesti johonkin. Otat nyt, että joku olisi katsoa näitä mun videoita. Mut kun äiti iskee sukulaista. Lahdistan sen tänne taloon. Oh. Koska pistää kiipinmentoon. Joo, pistää kiipinmentoon. On vähän parempi. Ups. Ei pitää, ei ollut tuo. No tähän jotenkin tää on munkin alta. Joo, tää käy. Tossa on tosiaan toi mun toinen allas ja tossa on toinen. Pääsee tuolta hyppää. Sitä vähän vaikeuttaa. Näitä. Jos Endermaneja olisi yksi, se otesta aika herkkä säikähtämään, että kun kuvataan, pitää sanoa jotain teille. Tässä meillä tosiaan tähän on kyllä tuli tää päivitys. Mutta se niinku, tänne ei kasva mitään puita eikä semmosia uusia puita. Niin, et nää on nää, mitä täällä nyt on. Nää on ennen päivitystä. Se on tosiaan Swishin Snapshatti on nyt tässä. Mä nyt puhun hetki. Mä en osaa. Jatketaanpas ensi osassa. Mä pistän ensi osaan, koska leikkaaminen ei onnistu, niin sitten ihan kohta tulee seuraava osa. Elikkä moi moi!